niin, saavuttiin tänne Vuolteen kartanolle ja nyt on 19.3. Ja saatiin mahtava mahdollisuus taas päästä tutkimaan tää Vuolteen kartano, missä varsinkin tuolla huoneessa 7 on asiakas, oli nähnyt jonkun istuvan sänkynsä päädyssä yöllä, kun heräs vähän 3 ja 4 välissä. Et yritetään nyt selvittää, mikä täällä kartanossa on meininki. Sitähän ei koskaan tiedä, että saadaanko jotain todisteita henkimaailman läsnäolosta vai ei saada, mutta kuten aina, niin parhaamme tehdään taas. Ei mitään. Tervetuloa. Tää on Vuolteen kartano. No niin, jatketaan täältä Vuolteen kartanosta. Jätetään tänne huoneeseen 7, missä on tämä asiakas tämän hahmon nähnyt yöllä herätessään. Jätetään tänne kiinteä kamera noin 15 minuutiksi ja katsotaan, saadaanko jotain esiin. Jätetään kiinteä kamera tähän Vuolteen kartanossa vastapäätä tätä 7-huonetta. On tämmöinen toinen huone, missä tavallaan vanha mummo mahdollisesti on paikalla. Jätetään kamera kuvaan tähän joskin aikaan ja katsotaan, saadaanko jotain havaintoja. No niin, tässä olisi... On. Kuka tuli nyt paikalle? Sinä. Voitko nyt tulla tähän ihan lähelle? No, onko se kuollut tähän huoneeseen? Et ole. Onko täällä lapsia paikalla? Onko täällä vanha mummo paikalla? Onks täällä tapahtunut jotain pahaa? Onko tässä arkussa säilytetty ruumiita? On. Kiitos kun vastasit. Kyllä se on. Kyllä se on huono olo tulee täällä oikein. No. Onks täällä säilytetty ruumiita? On. Haluatteko te kertoa meille jotain? Ei.
Onks täällä tapettu joku? Onko täällä nyt tota noin niin... Täällä täytyy olla aika paljon porukkaa. No, mulla tuli aivan niin jääty kaikki paikat, niin ja se ei ole nyt tosta normi kylmiä. Onko teillä paha olla? Ajateltiin vähän koittaa tätä musiikinsoittotaktiikkaa. Joo. Pannaan tosta vanhaa musiikkia. Ja katsotaan, jos se saa heidät jollain tavalla innostumaan. Pistetään musiikkia teille soimaan nyt. Noni. Eikä kokeillaan. Onko tämä hyvää musiikkia? Sitten voitais vähän keskustella. Laitako Markus sen boksin päälle? Niin. Minun nimi on Mika. Mikä sinun nimi on? Onko täällä jotain naisia paikalla? On. Mikäs nimi siellä? Mitä se sanoo? Häiritäänkö me? Vastatkaa nyt vaan. Häiritäänkö me teitä? No niin, tässä on taas Mika ja Markus. Onko täällä muu? Onko se täällä meidän kanssa? Onko täällä vanhoja vanhainkodin asukkaita? Oletko sinä tuossa oviaukolla? Olet, joo. Oletko ovella? Ootko sä lähellä? Ymmärrätkö sä sitä, että sä oot kuollut? Onko sun hyvä olla? On. Onko tässä huoneessa meidän lisäksi muita? Kokeile vaan uudelleen tulla tänne. Kuka sinä olet? Täällä ihan selkeästi nyt jotain liikettä on. Haluaisitko sä nyt jotenkin meille viestittää, että sä oot täällä? Oho. Kyllä hyvinkin selvästi haluaa. Ei tuon selkeämpää ole kyllä. No ei todellakaan. Onkos täällä muita läsnä kuin me kolme?
Oletko sinä vanha mies? Me lähdetään kohta pois. Onko se hyvä asia? Pidättekö vuoteen jalkanosta? Tästä alueesta. Onko tämä teidän koti? Häiritäänkö me teitä jollain tavalla? Wow! Johtuuko tämä järjetön kylmyys tässä kohtaa siitä, että sinä olet täällä? Oletko paikalla vielä? Oletko vielä täällä? Onko huone 7 henkilö nyt tässä huoneessa? Myös paikalla. Haluaisit kertoa, mikä sun nimi on? Se oli kolmas kerta, kun sanottiin pois. Onko täällä paikalla meidän lisäksi mies? Haluaako joku keskustella? Mone homma. Se oli tällä kertaa huoneesta 8 vuolteen kartanosta Hauholta. Ja meillä on rajallinen aika täällä varattu, joten meidän täytyy nyt ripeästi mennä eteenpäin. Eteenpäin tässä hommassa, että saadaan tämä jossain vaiheessa pakettiin. Kiitos kaikille, jotka siellä ruutujen takana oli paikalla. Ja jees, kiitoksia. YouTubeen tulee tuttuun malliin sitten video havainnoista, mitä me toivottavasti täältä saadaan.